Tässä kaikissa on TCP -tälle. Tervetuloa FM24 pariin Gnistan Veikkausliigassa ja Euroopassa. On sarjan nimi. Kausi numero kahdeksan on pärähtänyt käyntiin. Ja oikeastaan meillä menee jo kaudet vähän sillä niin kuin sekaisin limittäin, koska me Euroopassa niin paljon ollaan, niin meillä ei tavallaan kausi koskaan lopu. Yhtäjaksoisesti mennään noita pelejä eteenpäin, kun Champerissa jos päästään jatkoon tai mu muissa eurokilpailuissa. Joten... Uusi kausi, Vanhat kujeet. Mennään kattoon, miten tuota, liikakappi ja tsemppäri meillä meni ja muilla suomalaisilla joukkueilla sitten muut eurokilpailut. Mutta sitä ennen. Uusia pelaajia joukkueeseen käydään kattoon, mitä on siirtomarkkinoilla tapahtunut. Ja kuten huomaatte, meidän balanssi on yli 100 miljoonaa. Meillä on 45 miljoonaa rahaa käytettävissä, joten ei ihan hirveästi tehty. Mutta jotain kumminkin. Ensimmäisenä, jos taklataan noihin ulos lähteneisiin pelaajiin, niin Claude Makosso siirtyy Interiin Italian liikaan. Neljä ja puoli tähteä tuo potentiaali tällä suomalaisella pelaajalla. Meidän omia, omia junnuja. Omia junnuja, ensimmäisiä semmoisia kunnollisia junnuja. Ja mä tiesin jo siinä vaiheessa, kun noi isot joukkoit rupes pidejä laittamaan, että mä en tuu pitää kaveria, vaan ennemminkin myyn 50 pinnaa seuraavasta siirrosta ja sit laina takaisin meille. Niin näin tein myös Makoson kohdalla. Siirtohinta on 2,5 miljoonaa alkuun, mutta totta kai 50 pinnaa seuraavasta siirrosta ja loppukauden laina. Value on jo lähemmäs 10 miljoonaa, eli jos tämän junnu siirtyy eteenpäin jossain kohtaa, niin me saadaan puolet siitä siirtohinnasta. Ja totta kai toivotaan niin, että myöskin siirtyy. Ja Makosolle pyritään antamaan näyttöpaikkoja ja ykkösjoukkueen mukana myöskin tulevan kauden ajan. Lisää menetyksiä keskialueelle. Viime kaudella jo Bobby Clarkista oltiin Englannista kiinnostunut, mutta West Ham oli se, joka sai pelaajan hommattua itselleen takaisin tuonne Englantiin. Value on nyt 28-39 miljoonaa. En muista, laitoinko Bobby Clarkille 50 pinnan lasuulia seuraavaan siirtoon, mutta siirtohinta 4,4 miljoonaa on aika hyvä tuommoisesta ilmaisesta pelaajasta, niin saadaan aika hyvä, hyvä, hyvä niin kuin profiitti kumminkin kaverista. Totta kai olisin mielellään pitänyt Clarkin ihan siitä syystä, että hän on ollut tosi hyvä meillä ja olisi ollut tosi hyvä lisää europeleissä. mutta hän halusi siirtyä takaisin Englantiin ja halusi siirtyä West -Hamiin, joten ei se mitään. 4,4 miljoonaa lämmittää mieltä vähän aikaa ja toivottavasti löydetään hänelle korvaa ja sitten tuolta sisäänpäin tulleista pelaajista. No en tiedä onko korvaa ja Clarkille, mutta ainakin suomalainen pelaaja Oliver Antman siirtyy meille. Ilmasella siirrolla oli soppari Norrshallenista loppumassa ja päätin, että hänelle on vielä käyttöä Veikkausliigassa. Ja veikkausliikapelejä enimmäkseen Antman tulee pelaamaan ja tulee pelaamaan penkiltä. Ei ole ihan kärkihevosia meidän joukkueessa, mutta ilmassiirto ja kotimainen pelaaja niin mukava ottaa joukkueeseen mukaan. Lovro Vlo Florancic on sitten katsaus taas tulevaisuuteen, 18-vuotias, 4,5 tähteet on potentiaali, laituri, aika raakille vielä. Mentaaliatribuuteilta ihan ok, fysikaalit ja teknikaalit vaatii, vaatii, hiomista aika paljon ja peliaikaa vaatii Valoran äh, siis tosi paljon. Toivottavasti saadaan kaveri lainalle tälle kaudelle. 750 tonnia ja Kooperista Slovenian liigasta kaveri meille. Katsotaan, katsotaan, minkälainen aihe on, mitä hänestä kehittyy. Pystyisi pelaamaan tuolla keskialueella myöskin, joten se, ei ole, se rooli ei ole poissuljettu häneltä. Tällä hetkellä itse asiassa treenautetaankin siihen keskikenttäpelaajaksi häntä enemmän kuin tuonne laiturille. Ihan siitä syystä, että ne fyysiset, fysikaalit ei ole niin, niin hyvät, hän ei ole nopea, nopea tuolla laidalla. Vaikka crossing onkin 13. No en tiedä, katsotaan mitä hänestä tulee. Tällä hetkellä pelu, niin treenautetaan keskikenttäpelaaja attribuuteille häntä, mutta tulevaisuus voi olla joku toinen. Mä sanoisin, että tässä on Clarkin sijainen korvaa ja Luka Ninkovic. Mä olin ihmeissä, niin kun me saatiin tää parikymppinen Serbi meidän joukkueeseen. Pöyri on toi personality, mikä on ihan ok. Kaveri kaksikymppisenä, passin 16, first out 17, decisions 16, vision work rate 17 ja 16, hyvät fysikaalit. Siis kaikilta puolin ihan tosi hyvä pelaaja jo. Value 1,8-4,3 miljoonaa. Me maksettiin 2 miljoonaa Kukuracille, hänestä, Serbian liigajoukkueille. Ja hänestä oli kiinnostunut Euroopan kärki, kärkijoukkueita, muitakin. Sanonko mä just, että me ollaan Euroopan kärkijoukkueita? No ei olla Euroopan kärkijoukkue, mutta noista Euroopan suurimmista joukkueista muitakin oli kiinnostunut hänestä. Mutta me saatiin, Ninkovic, äh, jollain ilvelä omaa joukkueeseen. Ja hän tulee olemaan tuon keskikentän moottori, toivottavasti pitkälle tulevaisuuteen. Kun mennään pitkälle myös eurokilpailussa ja saadaan muutama Suomen mestaruus vielä hänelle tuohon myöskin vyölle, niin, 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 niin. hyvää lisää. Harmittavasti on 20, niin ei saada homegrown pelaajaa, mutta aina ei voi silläkään rintamalla voittaa. Seuraava kaveri on sitten tuleva uusi laitapuolusta ja harmittavasti saatiin vaan Agreed Playing Time Star Player. Muuten ei olisi Herreraa saatu joukkueeseen. 18 ikävuotta hyvät ominaisuudet tuolle laitapakille vasemmalle puolelle. Neljä ja puoli tähteä potentiaali, kaksi ja puoli tähteä nykyinen taitotaso. fair Determined on tuo personality, mikä on hyvä. Harmittavasti on uh, Fairy for Injuries, eli Injury pronessia löytyy. Toivottavasti kehittyy tuossa. Mä ajattelin joka mukana häntä peluttaa, jos ei saada lainalle. Pueblasta tulee Meksikon liigasta hän ja siirtohinta on 5 miljoonaa. Se on paljon rahaa tämmöisestä raakileista, mutta mä todella, todella toivon, että hän pystyisi kehittymään neljän tähän äh, laitapakiksi meille. Vaatii vaan tosiaan sitä peli, peliaikaa ja, ja tota, hyviä treeniolosuhteita ja semmoista, että hän ei loukkaantuisi. Okei, 11 miljoonaa jo value, 10-11 miljoonaa, niin siinä mielessä tuo 5 miljoonaa tuntuu vähältä rahalta. Mutta se on meidän, meidän ja meidän seuralle, niin se on iso rahaa totta kai 18-vuotiaana hänestä saadaan homegrown pelaaja, kun kolme vuotta palloilee meidän mukana, niin se on myös hyvä juttu. Viimeinen pelaaja on Stacey Rapstein. Tulee Englannista. Arsenal kasvatti. Siellä soppari loppuja. ja me ilmassiirrolla tämä Rapsteini soppari pelaaja otettiin joukkueeseen. Suomen liikatasolle tosi hyvä. Vaikka on jo 21 vuotta potentiaalia on, katsotaan minkä verran kerkee kehittyä tuossa. 10 maaottelua Pohjois-Irlannin paidassa. Vaikuttaa tosi, tosi pätevältä. Laitettiin SJK lainalle ja mikä hyvää, niin SIK oli europeleissä. Niin SJK, -sa, kun saa peliaikaa, niin on pelannut jo tuota, EU Eurooppa Nations ja Eurooppa Euroopan Nations Leaguea ja Euroopan, Euroopan mestaruuskisojen karsintoja Pohjois-Irlannin paidassa. Niin toivotaan, että saa myös sik noita europelejä vyölleen ja peliaikaa siellä, niin voisi pikkasen tuosta vielä kehittyä. Ja näiden tämmöisten pelaajien tarkoitus meillä joukkueeseen ottaminen on just se, että me saadaan lainattua muille peikkausliikan joukkueille niitä, että ne pystyy pelaamaan sit paremmin europeleissä. Ja jos tuolta nyt vaikka SIK heittäisi meille joku pidin Rapsteinista, niin todennäköisesti myytäisi SIKlle pilkkahintaan, koska Meille ei niinkään Rapsteinille ole tarvetta, mutta muut joukkueet hyötyy hänen pelitaidoistaan kyllä huomattavasti. Siinä oikeastaan kaikki siirrot. 8 miljoonaa meni, 7,25 miljoonaa tuli, eli millin verran vajaa miljoona meni siirtoihin, mikä ei ole meidän, meidän mittapuulla paljon rahaa. Siitä syystä meillä se 45 miljoonaa siellä vielä pankissa kummittelee. Ei edelleenkään ole sellaista tarvetta oikeasti sille tuhlaamiselle, kun pärjätään ja löydetään noita halvempiakin pelaajia tuolta joukkueeseen. Mennään seuraavaksi katsomaan se Suomen, äh, Suomen, Cup, ja, ei Suomen Cup, kun Cup ja äh, tota, meidän Eurotaival, miten se viime, alkukaudesta on edennyt. Jos katsotaan liikakappia, meidän lohko oli Lahti, HJK, TPS, Haka ja Jäps. Ja kuten huomaatte, Lahti 21, 2-1, Amin ja Miska ylitolva, HJK kaatu 3-2, Vidjesko, Kseslar ja Esposito, TPS kaatu 1-0 Luciano Aguirran maalilla. Hakaan kanssa pelattiin 4-4. Lesang Ming, Fabio Carvalho, Cesar ja Barbosa meidän maalintekijöinä. 40 minuuttiin tehtiin neljä maalia, mutta silti pelattiin tasaan toi matsi. Jäpsi voitettiin 3-1 Ceslar, Luciano Akuira ja Carlos Arias maalintekijöinä. Semifinaalissa vastaan Ilves. Sieltä 2-1 voitto Josue Diaz ja Carlos Arias. Ja finaalissa SJK vastaan. Ja sieltä rankkareilla voitto. Amin teki meille maalin, mutta rankkareilla pystyttiin voittaa. En muista, koska oltaisiin menty liikakapissa näin tiukolle, että vasta rankkareilla voitto irtoaa meille. Mutta jälleen yksi liikakappytty meidän palkintokaappiin, joka laajenee entisestään koko ajan. Niin hyvältä tuntuu. Mennään katsomaan ne ottelut, miten niissä kävi. Ai, ai että mä olisin toivonut, että tämä olisi voitu live-otteluna ottaa teille. Milania vastaan Champions League liigavaiheessa siellä kauden alkupuolella 5 tappio. Siis käsittämätön ottelu. Salvatore Esposito teki meille kaksi maalia, Luciano Akure yhden, Daniel Parposa yhden ja Svit Zeslar yhden. Antonio Blanco 2, Bobakar Sumare 2 ja Rafael Leao 2, joista voittomaali 90 plus 1 minuutilla. 27.15 laukaukset Milanille, 13.7 kohti maalia. Maali odottama 3.68 Milanilla meillä 2.91. Ja 6.5. 11 maalia. Meillä kolme clear Milanilla kaksi. Pallohallinta pikkasen Milanille 55-45. Leisang ja ba ba Barbosa loukkaantu tuossa, mutta hirveä tahistelu meidän joukkueelta harmittavasti se ei vaan riittänyt. Mutta Helsingin Olympiastadionilla katsojat sai 11 maalia nähtäväkseen. Sitä harvoin jalkapalloottelussa näkee. On tyytyväinen joukkoista, vaikka ei pystytty sitä tasuria tuosta matsista ottaa. Ja se toinen lohkovaiheen ottelu, mikä oli vielä pelaamatta tuossa kauden alussa, oli PSK vieraana Park de Princesillä ja sieltä tylyt 4-0 lukemat. ei saatu laukaustakaan kohti PSK maalia mikä kertoo tasoerosta aika paljon. 36-3 laukaukset, 15-0 kotimaalia. 6.36 maali odottama meillä 0.33 ja 40, 4.0. ehkä mairittelee meitä hitusen tuossa, mutta PSG oli liian, liian, ylivoimainen. Siellä on niin paljon taitoa, niin paljon, paljon parempia pelaajia kuin meillä, niin ei, ei mitään jakoa. Reilut lu, lu, lukemat noin 4.0 taululla. Ja se tiesi, että tuota, liikavaiheen jälkeen oltiin siellä 12, eli mentiin playoff-kiekalle. Manu, Bayern, Tottenham, Man City, Benfica, Real Madrid, Chelsea, Milan. Suoraan kahdeksan joukkoon, muut joutuu pelaa lisää otteluita päästäkseen tuohon asti. Ja meille tuohon playoff-legille vastaan Lyon, ja aloitettiin vieraskentällä hyvällä tuloksella. Ryan Jersey antoi Lyonille johon 81. minuutilla, mutta Andy Harwood tasoitti taso peli meidän ainoalla laukauksella kohti Lyon maalia yhteen yhteen. Ja eka ottelun tulos oli se, pikkasen oltiin onnekkaita ehkä tuossa. 17-7 laukaukset, 7 1 kohti maalia. Kaksi oli heidän maalia odottama meillä 0-41. 10 1-0, pallohallintakin Lionilla äh, 56 Mutta niin vaan pystyttiin kairaamaan tasuri ja antamaan itselle mahdollisuudet jatkopaikkaan toisessa osassa Helsingissä. Ja toinen osa Helsingissä oli mahtava jalkapalloottelu meiltä. Lion meni nopeasti ensimmäisellä puoliajalla 2 -0 johtoon ja Luciano Rodriguezin maaleilla. Mutta toisella puoliajalla Knistan pisti pökköä pesään. Ceslar, Daniel Barbosa ja Luciano Aguero 89 minuutilla voittomaali meille. Ja 4-3 yhteismaaleen jatkoon. 12-9 laukaukset, 9-5 kohti maalia. Meidän maali odottama 1-39 vastustajalla 0-7-1. Eli vastustaja teki maali odottamaan nähden hyvin noin maalit. Lierkatit 1-0 meille pallohallinta 62-38 Lionille, joten me annettiin Lionille selkeästi enemmän palloa ja vastahyökkäyksillä pystyttiin sitten noin kolme maalia tekemään ja menemään round of 16, eli 16 parhaan joukkoon. Mennään kuka siellä tuli meitä vastaan. Ja 16 parhaan joukossa meille tuli pff, ehkä pahimmista pahimpia vastustajia Bayern München. Mutta mä oon kyllä tyytyväinen tästä Helsingissä pelatusta ottelusta. Arda Kyllärin maalilla, Bayerni otti 1-0 voiton. Me ei saatu tässäkään ottelussa laukauksia kohti maalia. Bayernilla 20 laukasta, meillä 8-7-0 kohti maalia. Maali aloittamaan vaan 1-82. Eli siihen nähden, miten paljon Bayern oli laukauksia, me pystyttiin pitämään heidät kyllä pois pahoilta paikoilta. Mutta harmittavasti me ei omista paikoista pystytty saamaan laukauksia kohti maalia, sillä 1-32 on maali odottama, niin se on tarkoittaa sitä, että me ei olisi pitänyt maali tuossa ottelussa tehdä. 61-39 pallohallinta Bayernille, se nyt on ihan selkeää, että näitä isoja ei vastaa. Me joudutaan tyytymään vastahyökkäyksiin. Ja tänään se ei tuottanut vaan tulosta. Meillä oli omat paikat, mutta ei saatu laukauksia kohti maalia. Ja tämä ei anna hyviä lähtökohtia mennä Saksan maalle ja yrittää kairaa sieltä Bayernin vieraana voittoa. Mennään katsomaan, miten siinä ottelussa kävi. No, ei se piru vie kaukana ollut. Kaks, kaks loistava tulos meidän joukkueelta vieraskentällä. Arda Güler, Karim Konate antoi jälleen ekalla puoliajalla Bayernille johdon, mutta jälleen toisella puoliajalla Nistan sisuuntuu. Akem Sar ja Luciano Aguero maalin tekijänä, mutta ei saatu sitä kolmatta maalia aikaan. 11-12 laukaukset Bayernille, 6-3 kohti maalia. Eli me lauvottiin kohti maalia tässä ottelussa enemmän kuin Bayern. Maali odottama 2-67, Bayernilla meillä 2-22, joten aika tasainen ja ympäripyöreä ottelu. Klierkatit 3-3, pallohallinta 57-43 Bayernille. Me mentiin taistelemaan Saksaan ja saatiin sieltä ihan semi-OK tulos. Valitettavasti se ei vaan riittänyt jatkopaikkaan, vaan Bayern meni 3-2 yhteismaalle jatkoon. Meidän Taival Champions League ja Euroopassa kaatui tohon kierrokseen, mutta on taas tyytyväinen. Randolf 14, jos päästään, niin se on hyvä. Vaatii tuuria tosiaan tällä kierroksella, että saadaan semmoinen heikompi tai meidän tasoinen vastustaja, mitä vastaan pystytään taistelemaan. Tänään pystyttiin Bayernia vastaan kyllä taistelemaan ihan hyvin. Harmittavasti vaan siitä ei saatu meille suotu saa tulosta aikaan. Ja meillä oli pari joukkuetta vielä Euroopassa muitakin mukana. SJK oli yksi niistä yllättäjistä ja SJK jatkaa yllätyksiään. Viime jaksossa näitä viime kauden äh, Rikäbissä näitte sen, että Michelandi oli se viimeinen matsi, mistä he mutta he pystyivät voittamaan seljen myöskin konferenssiliikan lohkovaiheessa. 3-2 nukemiin. Giovanni Custino teki rankkarista maalin. Leo autti ja Valerio Crespi sitten sen kolmannen maalin. Ja tämänkin jälkeen heillä oli lohkovaiheessa yksi matsi. 0-0 panaattinaikkoisia vastaan. Ja tämä tiesi sitä, että SIK meni seitsemäntenä jatkoon tästä lohkosta. Kuusottelua, neljä voittoa, yksi tasurit, yksi tappio. Ainoa tappio Roomalle, Roomalle, joka oli kolmonen tuossa äh, tota lohkovaiheessa. Ja tämä tiesi sitä, että SJK menee suoraan kahdeksan parhaan joukkoon. Tämä kahdeksan parhaan joukkoon tästä round of toista, Joten pystyy välttämään yhden kierroksen. Ja ehkä saatatte nähdäkin jo, että se round of 16, äh, 16 siellä on pelattu. Ja siellä klui vastaan. Ensimmäinen ottelu äh, vieraskentällä 3-0. Daniel Sorin, Valerio Crespi ja Vinis, Vinislon lopes. maalintekijöinä SJK ja SJK 3-0 voitto. Kotona hävisivät 1-0, mikä harmittaa, harmittavasti äh, vaikuttaa noihin rankingpisteisiin, jos tulee tappio. Mutta jatkoon Eurooppa konferenssiliikan neljännestä finaaleihin, josta vastaan Hoffenheim ja ensimmäinen osa siitä on pelattu jo. Äh, Prezero Areenalla 5-2 tappio, Ernest Numa, ja Giovanni Custino maalintekijänä siellä. Joten näyttää siltä, että SJK ei pysty menemään jatkoon pidemmälle tästä, mutta se nyt sitten selviää myöhemmin, ehkä tällä videolla, miten siinä ottelussa on käynyt. Tai sitten kauden lopussa katsotaan vähän, vähän noita, mutta Hoffenheimi on kovaa vastustaja, mutta SJK on kerännyt meille todella hyvän nipun pisteitä jo tuonne rankingin tälläkin tuloksella. Ja se toinen joukkue, mikä oli vielä meidän lisäksi jatkossa, oli tietenkin HJK. Ja näitte edellisessä jaksossa sen, miten hyvin HJK oli aloittanut sen eurooppa taipalle. Ja he jatkuvat eurooppa liikassa joulukuussa todilla, todella, hyvillä otteilla. Slavia Praha kaatu Helsingin jalkapallostadionilla 3-0. Viveros kaksi maalia rankkareista ja James McAtee sitten kolmas maali. Ja tämän lisäksi äh, HJKlla oli vielä kaksi matsia jäljellä. Ferenc Varos 1-0, James McCattin maalilla. Ja viimeinen matsi lensiä vastaan sieltä valitettava 5-1 tappio. Aika kovat lukemat vieraskentällä. Mutta tämä ties kumminkin sitä, että HJK meni yhdeksäntenä jatkoon. Eli joutui karsintaotteluihin pelaamaan. Harmittavasti tuo viimeinen ottelu teki maalierolle hallaa. Muuten olisi voinut mennäkin jatkoon äh, top 8, mutta se 5-1 tappio tiesi, että joutuu pelaamaan Round of 3 2 tuota, matsin. Ja se matsi oli Sturm Grazia vastaan ja molemmista ottelusta hyvää tulos. Vieraskentällä 2-2 Ese ja Oksanen maalintekijöinä. Kotiottelussa 2-1 voitto Oksanen ja Keskinen maalintekijöinä. Ja tie meni Round of 16, jossa HJK pystyi voittamaan ajaksin. Vieraskentä, tai kotikentällä 2-1 voitto Maxim Henning ja Jasser Hossen maalintekijöinä. Ja Johan Graif Areenalla rankkareilla voitto. 3-2 tulos. James McCatty ja Jan Grunig rankkarista 7-9 se toinen maali. Mutta rankkareilla jatkoon ja ö, kahdeksan parhaan joukkoon, missä ensimmäinen osaottelu on Helsingin Olympiasta, on pelattu Napolia vastaan. Sieltä 1-0 voitto Tuomo Oksasen maalilla. Jos katsotaan tilastoja tästä ottelusta, katsotaanpa kun tämä lataa. Niin til tilastot ei kyllä maa irrittele HJKta, mutta ei Napolikaan mitään sitten esittänyt. 7-6 laukaukset Napolille, 4-1 kohti maalia, ja sillä ainokaisella pystyy HJK sen maalin tekemään. 061-081 noin odottamat, joten kummallakaan ei mitään ihmeellistä. Napoli pitää nyt palloa, 61-39, mutta HJK pystyy sen maalin tekemään. Mielenkiintoista nähdä, kun mennään Napoliin, että mi miten toi vaikuttaa. Mulla on vaan... Vieras kentällä voi olla vähän haastavaa italialaista että vastaan pelata, mutta katsotaan mitä HJK pystyy tekemään. Palataan tähän myös kauden lopussa. No niin, tervetuloa takaisin videon pariin tänään. ole yksi ottelu vaan tässä videossa. Yritän pitää, pitää vähän lyhyempänä nyt nämä videot, kun ne tuppaa menemään aina sinne tunnin mittaiseksi. Pidetään vähän lyhyempänä. Suomen Cupin finaali jälleen kerran meillä vuorossa. Tällä kertaa vastassa Jaro. Lähdetään katsomaan, miten meillä ton, ton joukkueen kanssa käy. Mutta ennen, ennen kuin mennään siihen otteluun, niin katsotaan vähän siirtoja, mitä lisää tuossa kesän aikana joukkueessa on tapahtunut. Ja aloitetaan ulospäin suuntaan pelaista pelaajista. oikeastaan siitä ainoasta. Svit Seslar, joka me sainattiin, oliko tänä vuonna, itse asiassa viime kaudella, ilmaisella. Nyt siirtyy Damaakkiin Saudi-Arabian 2,9 miljoonaa siirtohinta. Hän jää vähän vähäisemmälle peliajalle meillä tuossa alkukaudesta ja ajattelin, että no, saadaan kaverista aika hyvää value, niin päätin siirtää eteenpäin. Nyt tähän hänen valueensa on 27-31 miljoonaa. Tämä kertoo siitä, mitä mä viime tota, videossa myöskin sanoin, että kun meidän reputation on niin matala ja sitä ei vaan saa millään ylöspäin, niin noiden pelaajien arvot myöskin on meillä ihan osa siitä, mitä, mitä kun se siirtyy isompaan liita liikaan. Ä, tienaa tällä hetkellä 42,5 tuhatta tuolla niin kuin omalla sopimuksellaan. No okei, okay, kymmenkertainen sopimusapaat meihin nähden, niin äh, ehkä se valuekin kymmenkertaistuu siinä, en tiedä. Mutta Seslar oli aina joka siirtyi ulospäin ihan siitä syystä, että en nähnyt tarvetta pitää pelaajaa joukkueessa ja myrkyttää ilmapiiriä sillä, että kun ei pääse pelaamaan vaikka toi, tuota, pelitoive oli siellä first team playerinä, niin päätin siirtää vaan eteenpäin. Luopuolella sitten ensimmäinen pelaaja oli Kelfala Pilkinton, äh, englantilainen toppari pelaaja. Ja tuli Manchester Citystä, oli sopimus loppumassa siellä ja katsoin, että kaveri näyttää hyvältä 22 ikävuotta. Ja on jo Star Player, ei pystynyt hirveästi kehittymään tossa, mutta Mä luulen, että meille ihan hyvää lisää tuohon topparin paikalle. Ilmanen siirto. Mä luulen, että jos se meillä tuossa pelaa hyvin kauden kaksi, niin sitten nuo brittiläiset seurat herää, herää se kiinnostus ja ehkä saadaan vähän voittoa. Fairy professional personality on ihan hyvää. Hyvät fyysiset attribuutit. Ei ole mikään iso kokonen toppari, mutta ihan nuo perusattribuutit on oikeasti tosi hyvät. ja suostu meille tulee ja on tosi hyvin pelannutkin tällä kaudella, niin varmasti hyvää lisää meille tuohon topparin rinkiin. Ja seuraava pelaaja on vähän samaan tyyliin kuin Pilkington. Kun mä pongasin kaveri, niin mä olin, että no, toi sopii hyvin meille. Nuori kaveri, 18-vuotias kiinalainen, yhdeksän maaottelua. Vähän potentiaalia on siitä, mitä se oli silloin alkuun. Mutta tosi hyvä lisää mun mielestä tuohon oikeaan, laita, oikeaan laitapakin paikalle, kun me ei sitä ää, Abdi, Jimmy Abdia saatu sieltä Milanista lainalle, tai kun se siirtyi sinne Milaniin, niin Milan halusi ihan järkkyrahoja sit kaverista niin äh, äh, Wang Peng tulee meille siihen oikean laitapakin paikalle. Kaveri on vähän kalliimman puoleinen, 3,7 miljoonaa, mutta hyvin on aloittanut kautensa meillä. Mä uskon, että hänestä on iso hyöty, varsinkin kun on kiinalainen, tuo vähän äh, tuota, reputationia sinne suunnalle, paitamyyntiä ja muuta. Ja tosiaan kun on ollut maajoukkue pelaajana myöskin. Ja vasta 18, me saadaan kaverista homegrown, kun se tuossa kolme vuotta pyörii joukkojen mukana. Very professional, 5-7 miljoonaa jo value nytten, niin mun mielestä hyvä, hyvä hankinta. Ja mä luulen, että isot seurat hänestä myös kiinnostuu, kunhan se tuossa meillä pääsee pelaamaan ja, ja lyö läpi. Ja yksi syy, minkä takia Wang Pengin myöskin sainasi, oli se, että Jonathan Andrade, se edellinen tuota, keskikenttäpelaajasta käännetty laitapakki, meillä niin vähän valitteli peliajan puutetta ja oli jo tuossa kesäaikaa, että ja hänestä tarjottiinkin rahaa, että hän haluaa siirtyä muualle peliajan puitteissa, mutta en, en suostunut siirtämään häntä vielä eteenpäin. Niin Wang pengi oli siihen vähän semmoinen niin uh, myös uh, back up, että jos Andrade siirtyy, niin sitten Pengiä, Pe Pengiä voidaan velottaa enemmän, mutta Andrade ei siirtynyt, ja Pengi on nytten uh, hierarkiassa nyt kakkonen siinä laitapakin paikalla, ja Andradella on pikkasen enemmän potentiaalia myöskin kuin Pengillä, niin sen takia myöskään Peng ei välttämättä ole se meillä se ykkösnimi, Star player a green playing time ja regular starter on nytten. Ja huomaatte, että jos mä yritän tätä tiputtaa, niin se, se tota, upset him. Eli hän, hän suuttu siitä, jos mä tiputtaisin tota alemmaksi. Niin Meidän on vaan yritettävä saada se uh, agreed playing time tonne star playeriksi, mutta se voi olla hankalaa. Hän voi jossain kohtaa meille tulla vähän niskottelemaan, mutta, mutta katsotaan, miten tämän kaverin kanssa käy. Viimeisin pelaaja on sitten Prospekti. Nyt ei ole 19. Joulukuussa täyttä, täyttänyt. Äh, tuli tuossa kesää aikaan Davian Coronado. Hänestä ei homegrown pelaaja saada, mutta myöskin viiden tähden potentiaali tuohon topparin paikalle. Iso kokoisempi, hyvät fysikaalit, mentaali-attribuutit ihan ok. Vähän kehittynyt jo, jo tuossa meillä. Äh, on äh, PKssa lainalla tällä hetkellä ja siellä peliaikaa ykkösdivisioonassa tuossa championshipissä, niin mä luulen, että kun kehittyy tuosta hyvää persoonaltia myöskin kaverilla, niin hänestä tulee hyvää lisää meille. 350 tonnia siirtohinta, ei, ei paljon oikeastaan mitään. Mä luulen, että noin ja attribuutit on niin hyvät, että se tosi kehittyy, niin hänestä saadaan hyvää toppari meille tulevaisuuteen joukkueeseen. Sitten yhden pelaajan, minkä haluan näyttää, niin on Rafael Torres, 20 -pinen. laita, linkki tulee ilmaisella siirrolla. Vaikuttaa jälleen mielenkiintoiselta kolumpialainen, hyvät fysikaalit, determination on hyvä, hyvät noin crossing, dribbling, first touch, technique, syöttäminen. Tonnella laiturilla, mä huomannut, että syöttäminen on yleensä se hankalin juttu, kaikki muut on oikeastaan aika hyviä. 17 pace, 16 acceleration, kaveri on nopea kuin mikään tuolla, tuolla tota, laidalla, niin se, hän tulee tammikuussa sitten meidän joukkueeseen. Mutta siinä oikeastaan siirrot, ei mitään isoja juttuja, semmosia ihan ok, ok nimiä lisää tuohon joukkueeseen. Mennään nyt siihen Suomen Cupin finaaliin Jaro vastaan ja katsotaan, miten siinä käy. Ja huomattavaa on, että meillä on Sinisalo, Eronen, on Makoso, Simo Joki, Arias on tehtävä se Vidieskookin myöskin maajoukkuet tehtävissä. Onneksi meillä on laaja nippu pelaajia. Cardoso saa maali, maalilla paikan. Se nyt oli ihan selkeätä. Meillä Elondou on Elon Du on tuossa toppari pelaaja, Amerunilainen, niin on, on Trajalilla enemminkin kyllä keskikenttä pelaaja. Pelaajana häntä, häntä näkisin. No, hän saa olla penkillä. Otetaan joku tohon, Otetaan Suhonen. Me ei tarvita vaihtomaalivahtia, en usko. Mä haluaisin antaa ehkä ehkä tuota, katsotaan, miten meillä on noin kunnot, onko täällä hevinä on Ninkovic, joo. Pistetään Suhonen Ninkovicin tilalle, mä, melkein Ninkovicin, jos meillä on joku pelaaja täällä, kun me voitais ottaa Herrera ehdottomasti, otetaan Ninkovic pois. Ja Herrera on toinen tommonen, noista meidän laitapuolustajista, joka haluaa sitä peliaikaa. On vähän samaan tapaan star playeri tuolla, ja jos mä lähden tiputtaa, niin se nikottelee. Nikottelee, niin hänet pitäisi saada enemmän joukkueen mukaan potentiaali laskee hänelläkin. Hän on jo vähän, vähän, tota, ei oikein tykkää siitä, että ei otta peliaikaa niin paljon. Ylitolvalle pitäisi saada kans peliaikaa, mutta hän nyt ei nikoottele. Ylitolvalla on uh, Fringe Squad Player or Agreed Playing Time. Me ehkä sitä saahan se tonne Fringeen tiputettua myöskin ihan hyvin. Toma, Tomasia ei ehkä kannata stopparin paikalla pitää, koska sitten sille tulee jatkosoppari. Ähm, Chukwe heikolla hapeilla. No, elu on, onko meillä hyökkäjä tuonne, tuota, onko, oliko Arias täällä? Mm, Arias on maajoukkue tehtävissä. Nyt on ollut Arijakselle hyvää, hyvää, mahdollisuus saada peliaikaa. No Antman pystyy käytännössä pelaamaan hyökkärin paikalle, jos me sitä tarvitaan. Meillä Aguero onneksi on Barbosa, Lee Disang Minni niin mä ehkä Aminilla laitan ennemmin, koska Amin on nuorempi ja sama homma Aminilla. Amin tarvii sitä aikaa sama homma, jos tiputetaan, niin se suuttuu. Niin yritetään Aminia potkia myöskin tuohon joukkueeseen enemmän sisälle ja Lingsan on vähän joutunut jopa sijaiskärsijäksi tässä. Toki hän on 27-vuotias ja meillä squad player statuksella, niin, niin, siitäkin suuremmalla syyllä niin Aminia haluan peluttaa enemmän. Mutta mennään Mm, Esposito. otan Antmanin tonne Espositon tilalle. Annetaan ole kotimaisille pelaajille myöskin. Karvalo on tullut takaisin loukkaantumisista. Lisäisin tänne tämmöisen tabiin, missä näkyy minuutit. Tää on aika hyvä itse kullekin, niin täältä näkee, että paljonko, montako minuuttia sen pelaajat on pelannut sun joukkueessa kauden aikana, niin näkee, ketkä on vähemmällä peliajalla ollut. Kankairin, no on maajoukkojen mukana, niin ei, ei päästä tuohon. No mennään näillä. Katsotaan, miten tuossa motissa käy. No niin, Jarro on voittanut kaksi viimeisestä viidestä. Pelaa 4-4-2. Mä en usko, että tässä on mitenkään ihmeellinen ottelu tulossa. Me ollaan voitettu neljä viimeisestä viidestä. Yksi tasuri sinne. Ollaan jo mestaruus myöskin liikatasolla varmistettu. Se ei liene kenellekään yllätys. Oliko kahdeksas peräkkäinen mestaruus? Öö, enää on oliko niin, että hoikolla on se 30 mestaruutta ja oliko hakaa kakkosena yhdeksällä ja me ollaan sitten kahdeksalla seuraavana. Eli tarkoitus on nyt vähintään saada joukkue toisiksi parhaaksi joukkueeksi Suomessa. Ai sieltä ensimmäinen tilanne ja tolppa laukaus. Moleho. Mikä? Onks toi se? Mä haluun nähdä tän. Onks toi se? se tota... Mennäänpä taktiikkaikkunalle. Mä haluun nähdä täältä opposition Moleho on Victor Moleho, espanjalainen tuota, Atletico Madrid kasvatti. Tämä oli jossain versiossa, oli, oli ihan wonderkid statuksella tämäkin kaveri. Niin nytten, nytten tuota, Jarossa pelaa Suomen liikaa. Aika kova, kova. Hyvä, hyvä, hyvä top, tota, laituripelaaja. Jaro hyökkäys. Meidän meidän puoli Tai itse asiassa iti taakopan, on meidän laitapuolustaja tuolla. Hyvä, että pääsee Jarrossa pelailemaan. Seuraava haila, että Barbosa ristää pallon. Nyt platti vähän huonosti sinne. Herrera, Barbosa, Antman pallossa. Tulee keskeltä. Pääseekö laukamaan? Ei, mutta Suhonen ottaa pallon ja vie sen maaliin tyyli. Tyyliin... Ahaa, Riverdancea siellä vähän kulmalipulla Suhosella. Yksi 0 Knistanille. Aika helposti. Antman oli menossa yksin läpi ja kun menettää pallo, niin Suhonen on siinä vieressä ja maalivahti vähän lepsuu pelaamista Jarolta ja Knistan siirtyy 1-0 johtoon. Jaropaikka ja sieltä Cardosa ei tarvitse torjua, pallo menee yli maalin. Meillä avaus Wang Pengille laitaan Malankaa, Wang Peng, Suhonen, Amin. Tobin ei pääse läpi, mutta Antmanille pallo. Aguero tulee hakea alhaalta. Vähän heikkoja syöttöjä nyt meiltä. Vähän tarkennusta tarvii syöttöihin. Jos meinataan pärjätä. Pilkington, Sarra, Antman, Aguero ja hyvä laukaus. On joka torjuu. Meille kulma potku Suhonen sitä antamaan. Ja siihen tulee, että jälleen Pilkington puskee tolpan. Pilkington vaikka on lyhyt toppari, niin on hyvä noissa pääpalloissa. On muutaman maalin pystynyt topparin paikalta tekemäänkin. Sanotaan, että Demand more. Ensimmäinen puoli, joka lähestyy loppuun. Saatteko toinen maali? Herrera pelaa boksiin ja siinä on rankkari. Sitten katsotaan, että kuka... Vä väärä nappula taas. Kuka meillä on hyvä ampumaan rankkareita? Suhonen. Esposito on penkillä. Antman. Annetaan Suhoselle. On motivoitunut feedbackistä, niin Suhonen pääsee yrittää toista maalia tähän otteluun. Ja ei tee toista maalia. Siinä olisi ollut melkein ratkaisun paikka tähän matsiin, mutta Suhonen missaa rankkarin. Saataisiko toinen maali vielä aikainen ennen puoli aikaa? Sarra Suhonen, Pilkington Antman pallossa lähtee haastamaan, mutta Vulsersellä katkoo. Ja ensimmäinen puoli aika on taputeltu. Ei oo, Suhonen vielä vapaari ja laukoo Oni torjunnasta pallon maalin katolle, mutta siihen loppuu ensimmäinen puoli aika 1-0. Selkeästi meidän hallinnassa 12-6 laukaukset, 6-2 kohti maalia meillä, 2,6 average tata, expected goals. Mä sanon, että ei ole, ei, ei, ei ole tarpeeksi hyvää. Engillä on heikko happi, vaikka on seitsemän average-ratingillä pelannut, niin mä otan ylitolvan tohon. Ja mä haluan leputtaa myöskin sarja, ja mä annan ton Elon Dowlle peliaikaa tuossa. Katsotaan, minkälainen kaveri on kyseessä. Ensimmäinen matsi meillä. Ah, onko, onko hyvä DM niin sanotusti, kun Jaro aloittaa hyökkäykset. Olestar sieltä, Kouli. Kouli tulee laakosupaikkaan. Hyvä taklaus. Antman palloon. Barbosa oikealla laidalla nytten. Ä, ylis, ylitolva palloon. Ylitolva boksiin ja Amin puskee. Ylitolva on tosi hyvä Suomen, tasolle, Suomen tasolle laitapuolustaja. Hyvin nousee näihin hyökkäyksiin mukaan, niin kuin kuuluukin, ja toimii niin kuin kuuluukin, pääty rajalle ja sieltä keskitystä boksiin ja Ami juoksee ja pistää vaan pallo pää väliin, pallomaaliin, 2-0 ja Knistan äh, johtaa tätä Suomen kapin finaalia. Ja... No, tällä kertaa ei ollut meidän kakkosjoukkue sentään vastassa niin kuin kahdella edellisellä kaudella, että muutkin vähän saa pelijuonesta kiinni Suomen liigassa. Katsotaan, miten on moleho loukkaantuu tuossa eka ja lopulla. Tunti peli Akuero ei ole esittänyt mitään, mutta meillä ei ole kyllä varaa hyökkää. Ja otetaan Barbosa pois, tuodaan nyt se sang, lesang Min tonne. Mm, tai itse Fabio Carvalho ennemminkin. Ja annetaan Akuero olla. Mm, Malaanka vois... voisi... Mä en kyllä halua antaa Tomasille, kun mä en halua haluaa, että se sainaa jatkosoppari jatkosopparia. meillä mennään tällä yhdellä vaihdolla. Jaro, Jaro rajaheitto, Ita Kiiba meidän laitapuolustaja, Wulzer pallossa ja Lauko Cardoso, ei joudu torjumaan pallo yli. Meillä on vain pari suhonesta antamaan. Lähtee laukomaan ja laukoo yli maaliin. Tämä nyt oli odotettua sieltä, ei mitään ihmeellistä. 70 taululla. Mä ehkä otan Suhosen pois ja on se esposiittan tuossa vielä jo yhtenä vaihtona. Meillä seuraava tilanne, pallo herreeralle, Pelaa Karvalholle, Karvalho boksiin. ja Agueroa rikotaan taas. Nyt ei ole Suhonen kyllä antamassa tätä, ta laukamassa tätä rankkaria vaan, kenelle minä antaa? Anna Aguerolle, meidän hyökkäjälle, jos se saisi vaikka aikaa. Luciano Aguero on ollut tosi hyvä tänä vuonna ja pistää pallon maaliin ja siirtääkin niistä, niin kolme nolla johtoon. on maali aguerolle tähän kauteen, ja Nistan 3-0 johdossa, ja tulee voittamaan tämän Robertson, ei, ole, ei se Andy Robertson kumminkaan ole, Lopille paikka, ja Lopi Lopu käyttää paikan, ja laukoo pallon maaliin, Cardoso voimaton, liian vapaasti pääsi tuossa tilanteessa, ja Ropela ja laukomaan, meidän DM Helondo oli vähän myöhässä tilanteessa, ei päässyt peittämään, ja ehkä maali vaillekin pikkasen helposti, mutta noin vaikeita paikkoja. Paukaukset on kumminkin sen verran kovia noillakin pelaajilla. Otetaan se Suhonen pois ja tuodaan Esposito viimeisenä vaihtona. Oho, noin. Selkeästi meidän hallussa tämä peli ei mitään hätää missään kohtaa. Takaa tolpalla vielä Elondolla paikka korvata se vastustajan maali, mutta ei pysty tekemään maalia. 3-1 on loppuun lukemat, vai tuleeko maali? Karvalo palo etu tolpalle pääsee itse jatkopalloihin laukoo ohi maalin. Olipa aika hepponen laukaus Aguerolta. Kun nistan fanit juhlii jälleen kerran yksi Suomen Cup meille. En edes tiedä monesko. Monesko se jo on, mutta on kumminkin. Pojat pääsee nostelemaan pyttyä. Mennään me kausi loppuun. Katsotaan loppulätinät sinne ja sitten katsotaan, miten Champerissa on mennyt meillä sekä muilla joukkueilla, kun saadaan kausi päätökseen. Palataan silloin asiaan. No niin, tervetuloa takaisin ja kuten kuvaruudulta huomaatte, kolmen kannun kausi jälleen kerran Gnistanille. 2031 on jo päättynyt ja tosiaan kaikki mitä voitettiin, niin, tai mitä oli mahdollista voittaa, niin voitettiin. Huomaatte, että siirtoja ei ihan hirveästi ole täällä tullut joukkueeseen. Signing of the season, Luka Ninkovic, ihan itse oikeutetusti, niin kuin tuossa kaaden alussa sanoin, että tulee tärkeäseen rooliin ja on tärkeä pelaaja meille. Muutenkaan ei, ei mitään ihmeellisyyksiä noissa sainauksissa. Transfers auteista, no, Seislar tietenkin isona rahaa sampona ja popi Clarkki Bobby Clark ei ihan hirveästi tuolla West Hamissa tehnyt, mutta kumminkin pääsi pelaamaan samalta niin kuin Seslar Damagissa seitsemän matsia tuohon tohon, tota, kauden loppupuoliskolle. Tänä vuonna ei pystytty tappiotonta kautta pelaamaan. Yksi matsi hävittiin ja se hävittiin HJKlle ja siinä kohtaa meillä oli yli 80 ottelua peräkkäin tappiota ja sitten se tappio tuli niin kuin jossain kohtaa jouk jokaiselle joukkueelle se tulee. He, ää, nyt hävittiin HJKlle 2 1 vieras kentällä, ei, ei ollut sillä lailla mikään yllätystä, jossain kohtaa se tappio tulee, mutta mestaruus kumminkin aika selkeillä, 13 pinnan eroilla HJK toinen joukko, mikä menee tsemppäriin, Eurooppa-liikaa Haka ja Ilves ja Lahti-konferenssiliikaa SIK. Mä en, mä en tiedä, minkä takia niin kuin tällä kaudella meillä oli kuusi joukkuetta europeleissä lähtökohtaisesti. N Nythän se vakiintui tuohon viiteen, mikä on se oikea määrä, SIK valitettavasti jäi pisteen verran tuosta niin kuin europaikasta. jäpsi siinä muuten aika lähellä. Kans oli taistelemassa noista paikoista. Harmi homma sinällään. Meillä oli esikoissa monta suomalaista tai monta omaa pelaajaa lainalla. Olisin halunnut, että he olisivat jatkanut siellä lainalla, mutta koska he jäävät ulkopuolelle, niin en usko, että uudelleen lainataan sinne. Koetetaan pitää omia pelaajia noissa haka ilves lahti rahaa myös europelejä meidän, meidän jätkille. Suomen kappihan oli ihan selkeä, Se, sen näette sen finaalin ja rovastaan vastaan 3-1 voitto sieltä ja liikakuppi käytiinkin läpi. Käydään tsemppäri ottelut jälleen tuossa lopuksi läpi, mitä on tapahtunut. Average home attendance 5700, ei niissä mitään. Videoskoki oli meidän paras maalintekijä. Ja Boardin mielestä B-, eli ei, ei pelattu niin hyvin heidän mielestään kuin aikaisempina vuosina ollaan pelattu silti riitti mestaruuteen. Finanssipuolella, kuten huomaatte, ja minäkin huomaan ensimmäistä kertaa kolme tähteä meidän reputation, eli vihdoin ja viimein me saadaan sitä reputationia paremmaksi. Kahdesta ja puolesta tähestä, mitä se on ollut koko tämän ajan. Vihdoin ja viimein kolmeen tähteen. Loistavaa. Kaksi uutta diiliä, 640 kiloa per vuosi. Ja toinen diili on kymmenvuotinen diili, mikä tuo 1,9 miljoonaa tuota, meille rahaa on jotenkin jännä, että me saadaan tuolla, tuolla no joo, kymmenessä vuodessa, jos me tienataan tuolla diilillä, mä käsittäisin, että tuossa lukisi per year, jos se olisi vuosittainen, mutta kahden miljoonan kymmenvuotinen diili on pienempi mun mielestä kuin toi vuosittainen diili, mutta ihan sama. Sponsorsipit on nousussa, 1,8 nyt, ennen oli 1,4. Broadcast revenue nousussa, viimeksi oli 2 miljoonaa, nyt 2,1 miljoonaa. Muuten vähän, Competitions Price Money pikkasen tippu, tippumassa, se tietää sen, että ei olla ihan niin hyvin Euroopassa pelattu. Master Commercial, vähän sen tullut alaspäin. Mikä on hyvää, niin paitamyynneistä saadaan enemmän rahaa joka vuosi. Videskog, Andrade, Kairinen, Karvalho, Min. meidän myynti ykköset tuolla. Ja formaatio ei ole mitenkään muuttunut tässä vuosien saatossa nyt vaan eri, eri, pelaajien voimin ollaan pyritty menemään tätä ja koko, joka vuosi yritetään parantaa ja hommaa tuonne parempia ukkoja meille joukkueeseen. Palkinnoista Manager of the Season meille totta kai. oli Fans Player of the Year ja Young Player of the Year, Signing of the Season Luka Ninkovic, Call of the Season Andy Harvard, meidän laitapakki. Top goalscorer, Vidiesko, 30 maalia yhteensä kaikissa kilpailuissa. Harvard syötti 14 mikä on hyvä, sillä mä oon odottanut, että milloinka meidän laitapakit oikeasti alkaa syöttää niitä maaleja. Ja nyt niin kävi Harvardin 14 syöttöä. Hossu Diaz vähän yllättää most player of the matches. Harvardi average ratingissa paras ja äh, niin kuin meillä yleensäkin, kun pelataan toppareiden kautta peliä, niin toppari on paras syöttäjä. Competitions Award, Premier League goalkeeper of the season oli meidän maalivahti Viljami Most assist Harvardi. Premier League Defender of the Season oli Harvoodi. Finnish Cup Top Goals Scorer oli Aguero, meidän toinen hyökkäjä. U21 Player of the Year oli Videsko, Premier League Player of the Season, eli Veikkausliikan vuoden pelaaja oli Videsko, ja Top Goals Scorer myöskin Videsko, ja Forward of the Season Videsko, joten meidän oma junnu, Tero Videsko, itse asiassa se ei ole kyllä meidän oma junnu, mutta Videsko oli paras pelaaja tällä kaudella, ja uusi ennätys 24 liigamaalia on myös meidän uusi ennätys, ja Most goals by a player in the league match, neljä maalia pysty yhteen peliin tekemään. Fastest goal, Ninkovic, 28 sekuntia. Joo, tosi, tosi hyvin mun mielestä meni, meni kausi kaikkinensa. Ja kahdeksas peräkkäinen mestaruus on siitä hyvä osoitus. Eli joka kaus kun ollaan pelattu, niin ollaan se mestaruus veikkausliikassa pystytty ottamaan. Ja katsotaan, miten pitkään menee ennen kuin sieltä joku oikeasti rupeaa haastaa että me ei sitä mestaruutta otettaisi. Seuraavaksi on äh, Kiinkarissa hakaa yhdeksällä mestaruudella, ja sitten onkin HJK se 30 mestaruutta, vai mitä 32 vai 33, kun niillä niitä on niitä mestaruuksia, niin sinne tuskin päästään tämän saven aikaan. Mutta kaksi, numero, kaksi numeroisiin lukuihin mä toivon, että mä saan meidän mestaruudet ennen kuin me tämä save lopetetaan. Totta kai mä toivon, että me pystyttäisiin menemään sinne championin finaaliin tai Eurocupin finaaliin jossain kohtaa. Se olisi se tarkoitus myöskin. No niin, lähdetään katsomaan sitten meidän ja muiden suomalaisten joukkojen Eurotaivalta. Aloitetaan meidän omasta joukkueesta. Mehän oltiin Champions Leagueassa, mentiin suoraan lohkovaiheisiin, niin sieltä ei karsintoja sitten näytetty, enkä näyttänyt tänä vuonna muutenkaan Champerin otteluita. Ihan siitä syystä, että pidetään vähän, vähän lyhyempänä nämä videot aina ajoittain. Mutta mennään katsomaan, miten lohkovaihe on toistaiseksi meidän osalta sujuun. Lohkovaihe aloitettiin Sporting Lissabonia vastaan. Ja mä jotenkin ihmettelin, että minkä takia palattiin meidän omalla stadionilla, kun se on sen verran pieni. Mutta silti sieltä hienosti yksi 1 tasuri. Olin tyytyväinen tähän otteluun. Oltiin vähän jyrää alla toisella puoliajalla varsinkin. Mutta Videskoki antoi meille johon rankkarista, mikä antoi hyvää, loi hyvää uskoa otteluun. Rodrigo Ribeiro tasoitti 40 minsan kohdalla about, ja 10 10-7 laukauksessa Sportingille, 5-3 kohti maalia Sportingille. Maali odottama oli meillä pikkasen off-targetit ja tota, Sportingille clear meille 2-1, 60-40 hallinta Sportingille, joten mä melkein sanoisin, että ihan fair result oli toi 1-1. Totta kai joukkueena Sporting on vielä meitäkin edellä, niin siihen nähden mun mielestä ihan hyvä toi taas piste tähän tsemppäriin lohkojen alkuun. Seuraavana sitten siirryttiin Helsingin Olympiastadionille ja sinne tuli vastaan Kööpenhamina. Ja sanoisin, että aika meidän tasoinen joukkue pelaajistoltaan on Kööpenhamina. Ja se näkyy taululla myöskin. Videskoki ainoa maalintekijä, 27 minuuttia oli silloin taulussa. 13.9 laukaukset meille 7-2 kotimaalia. Meidän maali odottama 2.16, heillä 0.52, joten meidän olisi ehkä pitänyt tehdä toinenkin maali tässä. Klierkatitkin meille 2-0 ja pallohallinta 62-38, joten oltiin hallitsevampi osapuoli kotiottelussa ja pystyttiin se voitto ottamaan, mutta mä olisin toivonut muutamaa maalia lisää. Totta kai kolme pistettä ja 2,9 miljoonaa lämmittää taskun pohjalla hyvin tämä ottelun jälkeen. En tiedä. Katsotaan, mitä sitten seuraavaksi tapahtuu. No, vähän maalliset ottelut jatkuu. Seuraavana mentiin Porton vieraaksi, eli portugalilaisia ja tanskalaisia joukkoja meillä vastassa. Estadio do Dragao Porto ja Oscar Pereira teki 79 minuutilla maalin. Tasainen ottelu. Porto ehkä kotijoukkona snadisti niskan päällä. 15-11 laukaukset, 6-4 kohti maalia. 1-44 vastaan 0 9, 1 maali odottamat. Clearcutit 2-0, 58-42 Portolle pallohallinta. Joten kaikki, kaikki on niin vähän Porton puolella ja myös maalit yhden verran heidän puolellaan. Ehkä semmoinen rehellinen lopputulosottelu oli toi 1-0. Ei oikein pystytty esittää parempaa. Me ollaan, meillä on ollut hankaluuksia vierasotteluissa löytää semmoista formaatiota tai semmoista taktiikkaa, millä me pystyttäisiin pärjäämään isompia vastaan. No, seuraava ottelu on taas niitä, niitä otteluita, että olisin toivonut nä näyttäväni teille. 2-2 Barcelona vastaa Helsingin olympiastadionilla. Tero Videsko 2 maalia. Seiskalla ja seiska Vitosella, Gavi ja Claudio Echeverri Barcelonan maalintekijät, me johettiin matsia kaksi kertaa, mutta kaksi kertaa Barcelona tuli tasoihin. Ja oli hallitsevampi osapuoli selkeästi. 17-9 laukaukset, 8-6 kohti maalia. Me saatiin toki 6 laukausta kohti maalia, mikä on hyvä. Meidän maali odottama oli 096, Barcelonalla 196. Eli Barcelona teki maali odottaman verran maalia, me tehtiin pikkasen yli. Clearcatit 0-0, 51-49 pallohallinta, joten pystyttiin pitämään myöskin palloa Barcelonaa vastaan, mikä oli hyvä homma. Kotimatsi, Hyvä piste sieltä niin kuin jättiläistä vastaan. Pystyttiin pitämään heidän NS-pahat, tai niin kuin kovat pojat, Kilianään pappe, etunenä Salomin ja toisena, heillä tosi kovat laiturit siellä joukkueessa, niin pystyttiin heidät pitämään aisoissa. Toki Kavia, Ladio Etseveri on kansian, niin miljoona kertaa parempia kuin yksikään meidän pelaajista, niin, niin, niin. on tyytyväinen pisteeseen. ja vaan yksi tappio toistaiseksi tällä kaudella mestareiden liigassa, niin on tyytyväinen. Ja jatkettiin hyviä otteita. Tällä kertaa vieraskentällä PVP Stadion Dortmund, Dortmundista Aron Gall antoi johdon, itse asiassa Parposa antoi meille johdon ja Gall tasotti niin heti melkein seuraavasta hyökkäyksestä. Aika hi hiljainen ottelu oli kaikkinensa. Naputtelin tuossa samalla kun tein muita juttuja ja ei pelissä ei oikein tapahtunut mitään. Oli vähän sillä lailla hyvä, että en nuka nukahtanut. Ja huomaa, Dortmundi teki vain kolme vaihtoa, niin hekin oli tyytyväinen tuohon pisteeseen, eivät lähtenyt rykimään tuolta mitään. Me tehtiin totta kai kaikki vaihdot ja yritettiin saada vielä se voittomaali. 8-7 laukaukset, 4-2 kohti maalia. Maali, maali odottama oli meillä pikkusen. Ja Clearcutit Dortmundilla, 59-41 hallinta Dortmundilla. Mutta tasaisia otteluita on ollut. Ja nämä Barcelona ja Dortmund tasurit on totta kai hyviä meille. Mutta me tarvitaan enemmän pisteitä, jos me mennään jatkoon mennä lohkosta. No tän kauden vikassa ottelussa sitten saatiin pisteitä. Voitettiin Brugge vieraissa 2-0 ja sanotaan näin, että meidän joukkue on snadisti Brugge joukkuetta parempi, mutta vaan snadisti. Sanotaan näin, että peli oli aika tasainen. 9-8 laukaukset, 2-6 kohti maalia, maali odottama oli aika lailla tasaan, 1-22, 1-32. Me pystyttiin tekemään maalit, Knistan, bruke vähän tuota, hukkas paikkoja, Klerkatit 2-0 meille, 60-40 hallinta vastustajalle, joten Vasta hyökäteen saatiin ne paikat ja tehtiin ne maalit. Olen tyytyväinen tähän, tähän otteluun ja kolmeen pisteeseen, mitä tästä saatiin. Ja sitten jos katsotaan meillä tulevia otteluita vielä, niin meillä on Napoli kotona ja Real Madrid vieraissa, joten todella haastavat kaksi viimeistä ottelua on, on meillä. Ja me ollaan tällä hetkellä 16, yhdeksällä pinnalla tuossa noin. Siellä on Top 8 on playoff-paikkansa jo varmistanut, Meillä kaksi pahaa reaalia, Napoli, niin no Napoli, Napolin kanssa voidaan ehkä kotona taistella. Napoli on ollut toki kovaa tänä vuonna, kolme voittoa, yksi tasuri, kaksi tappiota, 13 plussalla maaliero, tota, Niin tää 13 tehtyä maalia, yhdeksän päästettyä, ovat tehneet hyvin maalia, yksi eniten maalia tehneestä joukkosta. Me ollaan tehty vain seitsemän maalia ja päästetty viisi, joten... Tiukkaa tulee. reaalia, vastaan tuskin pystytään vieraissa, mitä ihmeellistä esittää. Niin no, me vähintään se piste ehkä tarvitaan tuossa jatkopaikan varmistamiseen. Toivottavasti pystytään se ottaa, mutta sen, sen, aika näyttää. Mennään katsomaan nyt muut joukkueet suomalaisittain, ketä oli eurokentillä tänä vuonna. Ja aloitetaan läpikäynti Valkea koske Hakasta, joka oli liikaka edellisellä liikakaudella kuudessa jotenkin ihmeellisesti pääsi konferenssiliikaan. Siellä konferenssiliikan kakkoskierroksella Zamguraali tuli ekana kierroksella vastaan vieraissa 3-0 voitto Daniel Keita, Mubarak Boateng ja Fallo Sok maalintekijöinä. Kotona hävisivät sitten 2-1 Mark Pierre siellä maalintekijänä, mutta jatkoon kolmannelle kierrokselle. Kolmannella kierroksella Twente vastaa Hollannin liikasta Lahden kisapuistossa 3-0. Josep Valladolid, Havi Lopez Pinto ja Fallo Sok maalintekijöinä ja jälleen vieraissa tappio 1-0 lukemin siellä. Ja neljännelle kierrokselle, öö, joo neljännelle kierrokselle taas olla vielä viimeinen karsintakierros. Mahdollisimman kova vastus Villareal vastaan. Lahden kisapuistossa 0-1 ja vieraskentällä 3-1 tappio. Fallon teki sielläkin maalin, joten Aka ei tänä vuonna mennyt lohkovaiheeseen. Eikä voittanut kuin kaksi ottelua, mutta silti meni aina neljännelle kierrokselle asti. Tosi hyvä taistelu hakalta, mutta tällä kertaa se ei vaan riittänyt. Ja toinen joukkue, joka jäi karsintoihin, oli FC Lahti. Lahti ei pelannut kuin kaksi kiesiä. Eka, eka oli kolmannen kierroksen pelit konferenssiliikassa. Lahden kisapuistossa 0-0 ja vieraskentällä pystyi Legia Varsovan kaatamaan 3-1. Dokani Avici kaksi maalia ja Bruno Aguero maali siellä ja neljännellä kierroksella myös kaatui. Lahti West Ham tuli vastaan äärettömän kovia vastustajia suomalaisjoukkueelle. Molemmat pelit 0-2, ei jatkoon asiaa, ja Lahtikin jäi karsintoihin tänä vuonna. Tän vuoden toinen joukkue, joka oli Champions League'assa, oli viime vuoden kakkonen Tampereen Ilves. Ilves aloitti karsinnat aika hyvin. Partisaania vastaan äh, tota, partisaanissa 0-0, ja kotona pystyi 2-2 tasurin pelaamaan ja menemään rankkareilla jatkoon tosta tuosta tuota, osasta Mario Vitees ja Young Huba Diallo maalintekijänä. Sitten tuli Fenerbahce vastaan. Tammelan stadionilla 2-1 voitto. Vaskon ja Mastokangos tekijänä. Vieraissa 1-1 tasuri. Vakka siellä tasuri maalintekijänä. Ja aina Champions Leaguean playoff-kierrokselle pääty. Ja siellä vastaan Sportingin, jota vastaan mekin oltiin hätää kärsimässä. Sportingi äh, tota, Tammelan stadionilla 1-1 tasuri veite, äh, veitees, maalintekijä ensimmäisellä minuutilla, mutta vieraissa sitten Estadion Jose Alavedalla 0-2 tappio ja Tampereen Ilves kumminkin lohkovaiheeseen Eurooppa-liikaan. Ja Eurooppa-liikassa, jos otetaan Eurooppa-liikan tuohon, niin ei mitenkään huonosti. Kolme, kuusi peliä pelannut, kolme voittoa, kolme tappiota. Äh, Salgrisville News kaatu Ratinastadionilla 1-0 vakkamaalilla. Gentikaatu vieraissa 1-0 Samuele Espinaalin maalilla, sitten Lilla, Lilla, Lille, Ratinassa 4-0 tappio, Aiko -E Atenassa -Ateen, 3-0 tappio, aika rumaat lukemat, tekee maalierolle hallaa toi, ja Rijeka Rui ottelu vierasottelu 3-1 veitteisellä maalintekijöinä, mutta viimeinen ottelu Perensvarosia vastaan sitten Ratinassa. Samuel Espinal ja Yusuf maalintekijänä ja 2-0 voitto siellä. Ja Eurooppa-liigassa tuota, he vielä taistelee. Siellä on Bayern, Leverkusen ja Sevilla, eli kovat, kovat joukkueet vastassa. Saa nähdä, miten, miten tuota, Ilvekselle käy. Ja SJK on pelannut tänä vuonna paljon europelejä, mikä tekee joukkueelle hyvää. Ja ehkä se näkyy vähän tuossa liika taipaleissa jäivät viidenneksi tai kuudenneksi. Kuudenneksi taisivat jäädä. Koska edelliskauden puolella ne oli konferenssiliikassa mukana, niin kuin tänäänkin vuonna, aloitti karsinnat tuota, kolmannelta karsintakierrokselta. Siellä poliisia vastaan. sen ei ole stadionilla Montero ja Vinilsson Lopez maalintekijänä ja 2-2 tulos siellä. Vieraissa pystyvät 3-2 voittamaan Numa, Crespia, ja Morkoda jatkoajalla voittomaalin tekijä. Ja siitä konferenssiliikan neljännelle kierrokselle, jossa Sparta Praha vastaan vieraissa tuota, 3-1 tappio. Siellä yksi yhden maalin pystyvät tekemään, mutta hienosti käänsivät kotiottelussa kurssin 4-1 voitto. Crespi, Tempo ja Montero maali siellä jatkoajalla taas. Ja jatkoon tosta ja loukkovaiheeseen konferenssiliikaan siellä Konferenssi-liigassa on pelannut viisi ottelua, eikä ole hävinnyt vielä kertaakaan, mikä on aika hyvää saldo SJKlle. Boavista kaatu 4-2 ratinassa, Numa kaksi maalia, maalia Väistö ja Crespi toiset maalit, Mura kaatu vieraskentällä 1-0 Crespin maalilla, Haiduk vastaan vieraissa 2-2 Tasuri, mikä on tosi kova tulos, pyryhannolla ja Stacey Rapstein meidän lainapelaaja, siellä maalintekijä, Uh, La, Vlasnia, Ratinassa 3-1, Pinilson Lopes, Baurle ja Pyryhannola ja Dunaiska, Streda, vieraskentällä 0-0, Asuri sieltä ja konferenssiliikassa ei tainu ollakaan enempää kuin kuusi ottelua. Näinkö mä, näinkö mä muistelen? Ei, on, on, siellä varmaan, osa, eikö viisi ottelua on pelattu, kuusi otteluahan siellä on ja SIK on varmistanut playoff-paikkansa, on vielä yksi ottelu jäljellä, mutta sitä nyt ei vielä nähdä, että ketä vastaan se on, kun en pääse seuraavan kauden puolelle tosta. Mutta hyvä, että yksi joukkue Suomesta on edes jatkopeleissä tällä kaudella Eurokentillä. Ja viimeinen suomalaisjoukko oli tietenkin HJK, joka aloitti Eurota Hojikokin on pelannut Euroopassa tosi paljon. Oli siellä Eurooppa-liikan neljännesfinaaleissa kahdeksan parhaan joukossa viime kaudella siellä Taipu Napolille. Mutta tänä vuonna suoraan playoff-rundille ja sieltä aika, aika, helposti jatkoa. Austria Wien kaatu vieraissa Viola Parkilla 5-1. Keskinen Heindel, Oskar Svartao ja David Ese kaksi maalia. Vieraissa tai kotona hävisivät sitten 1-0, mikä oli harmittava lopputulos. Mutta kumminkin eurooppa liikan lohkoihin selkeällä tuloksella tosta. Siellä tosi kovia vastustajia, kuusi kappaletta. Real Sociedad äh, tota, vieraskentällä 0-2 tulos, ei mitään jako Fenerbahce Helsingin stadionilla 0-0, hyvää piste sieltä kovasta Fenerbahcesta, mutta totta kai kotiottelut, niin ois toivonut HJKlle voittoa. Hibernian 3-3 vieraskentällä, Marciano, Kronik ja Janik Agnero maalintekijöinä. Brentby jälleen 0-0 Brentby stadionilla, toi on hyvä vierastasuri. Mutta sitten iso tulos, Feyernord kaatu Helsingissä 3-1, Stankovic ja Mar Marciano, kaksi maalia, siellä tärkeät pisteet HJKlle. Ja viimeisin ottelu, Stade de France on Marseillisia vastaan. 1-0 tappio. Ei mun mielestä huono tulos tosta ottelusta. Ja HJKlla Malmö ja Olympia Ljubljana tuolla vastassa vielä. Joten on mahdollisuudet kirjan noista ottelusta pisteitä ja nostaa sarakkeitaan. Sillä Eurooppa-liigassa, äh, mitenkäs, Ilves on 16 toista. Kolmella voitolla, kolmella tappiolla. Ei ole vielä playoff-paikkaa varmistanut. HJK on 24 huonommalla puolella, mutta ne kaksi matsia, sieltä jos saa edes yhden voiton, niin se voi jo riittää tonne keskikastiin ja ehkä jatkopaikkaan. Mielenkiinnolla odotetaan, miten noissa otteluissa käy ne taas sitten ensi vuoden recapin aluksi. Mutta mitä tämä tietää, niin meillä ollaan, jos mennään Coefficient tuonne, tuonne katsomaan, me ollaan kahe, tota, kahdeksantena tietenkin tänä vuonna. Jos katsotaan tämän vuoden pisteitä, niin me ollaan 1, 3, 6, toista Mutta jos katsotaan ensi vuoden pisteitä, ö, ensi vuoden pisteitä, niin me ollaan nousemassa kuudenneksi, koska siellä Portugali ja Hollanti menettää aika kovia pisteitä, samaten niin kuin ö, Skotlanti, Turkki, ja Kroatia menettää isoja pisteitä, kun me taas menetetään meidän viimeiset pienet pisteet. Ensi vuonna mekin menetetään sitten jo isoja pisteitä. Niin tämä on nostanut, nostamassa meidät kuudenneksi tällä hetkellä tuossa coefficientissa. Qualification placeit kuudes tietää se, että me saata, saadaan kaksi joukkuetta suoraan kon, ä, tota, champion loh, Champions League-lohkoihin, yksi League päätille yksi eurooppa liikan lohkoihin. Ja Eurooppa konferenssiliikan kolmannelle kierrokselle yksi sitten kupin voittaja Eurooppa liikaan johonkin karsintakierrokselle myöskin. Eli saataisiin kolme joukkuetta suoraan lohkovaiheeseen ensi vuodeksi, mikä olisi meille tosi hyvä juttu. Mutta ne tulee tietenkin sitten kaos jälkeen. Mutta ensi, ens vuodelle tuo kahdeksas paikka tietää just näitä, että me ollaan lohkovaiheessa. Liika 2 HJK menee liikpäätille, en tiedä mikä kierros se on, kolmannelle kierrokselle. Joten HJK joutuu vähän, vähän taempaa aloittaa. Toki Champions Leagueassa, ei Eurooppa Liigassa. Ja Liiga kolmonen on playoff, playoff legillä Eurooppa Liigassa. Ja kakkoskierrokselle konferenssiliigassa yksi Eurooppa Liigaa myöskin kapin joukkueesta Jaro taitaa mennä, vaan meneeköhän se liigalle, kun me voitettiin kappi. En nyt muista. Mutta hyvin ollaan saatu nostettua Suomea tuolta ylöspäin. Katsotaan nyt vaan, että päästäänkö itse jatkoon. Champions liikan lohkoissa ja miten HJKlle ja Ilvekselle käy Eurooppa-liigassa, kun SJK on konferenssiliigassa jo jatkopaikkansa varmistanut, niin se tietää lisää pojoja kyllä meille hyvinkin. Mutta mulle ei tämä enempää, pidetään lyhyenä ja tiiviinä, nähdään ensi kerralla. Paina peukkoa, tykkää videosta, tilaa kanava, jos et tosta tehnyt, se on teise täällä, kiitti seurasta. Morjens!